Nyt mun kaikki petsit. Minä. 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 Mä. Minä. Tämmönen koira. Mä. Minä. Sinkilla. Minä. Tarrasilmäinen. Tämmönen pupu. Upsis. Minä. Tällainen kissa. Minä. Tällainen majava. Minä olen varmaan populaarikissa, mutta tiedän, että en ole. Ja siinä on C tässä. Tämmönen ihmeessä patterialla toimiva koira, joka ei toimi. Saan kaveriltani synttärilahjaksi, 9-vuotias synttärilahjaksi, paitsi olen nyt 10. Ja tiedän jo, että saan käyttää YouTubea. Minä olen tämmönen lammas. Olen tämmönen perhos, kupla, olento, peikko, lammas, eläinsekoitus. Olen uudenlainen petsi. Olen pässi. Olen pieni kissa. Joo, mä en tiedä, näytinkö mä tän jo. Minä olen tällainen. Tanssi jo. Joo, mä en tiedä, näytinkö mä jo kaikkiaan jo. Minä. Joo, ainakin minä. En tiedä, näkyykö ne kaikki, mutta mä pistän kaikki nyt tähän riviin. Koirat. Chinchillat. Kavio- ja sorkkaeläimet. Kissat. Puput. Yksinäinen majava. Yksinäinen muurahaissyöjä. Yksinäinen olento. Yksinäinen kissaeläin. Apua! Joo. Tavarat. Hattu. Stereot. Tuoli. Tällainen puhelin. Pöytä. Kahvimuki. Tietokone. Ja tommoset 2 hajuvesiä. Ja meikki juttu. Tadadas! Minä täällä.